Yo. Joo, täällä palloja voi tosiaan heittää. Ne ei Ne hyökännyt sun kimppuun, kerää. kun mä heitin sua pallolla. Mä arvasin, että joku ensimmäisenä heittää mua pallolla. Ai minä? Niin. Jaa. Oltiin menossa paikkaan nimeltä Nova Prospect. Okei. Mitähän tapahtuu, kun me pistetään nämä kaikki pois päältä? Kombine varmaan suuttuu tästä. Ne varmaan tykkää, joo. Joo, ne ei ottanut vitsiä kovinkaan hyvin. Arvasit. Tämä menee helposti. Mikä toi tommonen? Ketä tämmönen lasi tässä on? Liikkuva mönjälasi. Jonkinlainen voimakenttä. Se on semmonen suoja. Niin. Kvanttialiatominen suojakenttä. Tuolla on peisäke ylhäällä. Joka toimii unoptainumilla. Huonossa kunnossa. And Lionit hoitaa. Näin kuolikaa. Sulla on Nikolla hiilejä. Ei oo yhtään. Suojasta toiseen vaan, niin, vähän niinku siinä yhdessä leffassa. Voisitteko te vetää sen tulituksen puoleen? Kiitos. Kiitos. Joo. Tää on hyvä paikka. Miten tänne pääsee tänne? Tässä kyllä mä... Ui vittu! No! Okei, ne pystyy ihan puolikamoiseen jonkun ulmaa aina. Kannattaa varoa. Ne pystyy niistä ampua, jos meet ihan vähän eteenpäin, ne pystyy ampua sua. Okei. Okay. Siis niinku, toi kulma on ihan hullu. Ui saakeli. Mene sitä granaattia tota läpitte. Mä veikkaan, että ei. Siinä on meidän suojakenttä.
Siitä varmaan mene mikään läpi. No vittu, miten täällä pitäis mennä tästä pois? Kai se löytyy vaan juosta. Mä oon siellä takana. Okei, päästään sinne yksi siivoon jäljessä. En mä ole yksi, mulla on antlaajaneita. Ah, mä niin pääsin tänne taakse ja... Nice, nice, nice. Hyvä, hoitakaa homma. Hyvä pojat. Kiittää näitä beissejä. Oho, mä spawnasin teille. Mä en häkkiä. Okei, nää on aika hyviä niitäkin vastaan näköjään. Tuli hiiliä sun kellään. Mulla on. Ei oo yhtä. Mitä tuli päivä? Joo, noin hei, tulee aika ahkerasti. Suuretti oikein sniper. Täällähän on kaikki hoideltu. Mä annan suojatulta. Mä lähdän noin antlaajia nyt hommiin. Muuten tulee aika hyvin. Tulee vitu. Jep. Aatellaan osumaan. Vaan ne kallion takana. Nahkurin orsilla tavataan. Vittu! Joo, me voitais koittaa Nikolaon kanssa vaikka mennä tohon baseen, mikä on tuolla vastapäätä. Varmaan vasemmalta kiertää. Kiertää vasemmalta tyyliin. Laskeutumisalus oikealla. Base on tyyliä. Varakaa myrkkyhän mä häkkiin.
Porukaa siinä on pensakanista. Ouch. Oi, mitä? Mitä? Mä haluin ne tikkat, ne pidi alas, mutta mä jäin niiden alle vahinko. Minäkin jäin. Sä tiputit itteesi ja mun päälle. Mä en tähän tota grillaa makkaraa sillä väliin. Yleensä se on Nikola, joka niin liitistyy jonkun väliin. Tällä kertaa me oltiin me muut. Jep. Kerrankin oikeus tapahtui. Oh shit, mä rakastan sniperit. Vittu, sori. Mikä torni hoideltu? Tää crossbow on kyllä helvetin hyvä. Oh. Ammuksia. Päästäisikö sisään? Täältä sisään jaksin. Mitä tapahtui? Miks mä oon? Oho, sitä sulattiin nopeasti. Täällä ei saa enää, mä en saa enää ammuksia. Mulla on lisää. Nyt löysin. Ihan, se on ihan, no niin nyt. Yes. Yes. Arvasin. Raka, siellä on myrkky. Tämä on vankilas. Mä ottaa kyllä aika monta luotia nää mustat häviksi. Joo, no on jotenkin panssaroita. Täällä on reikä. Löysin reijän. Oho. Oho. Meinaatko mennä siitä sisään? Kyllä mä vähän niin ajattelin. Jos täällä ei mitään muuta reikiä löydy, niin... Oppas iso reikä. Ja siellä liikkuu jotain satiainetsoja. Tää on selkeästi käytetty. Joo. Ah, täällä on valvontakamerakin. Täällä vaihtaa tota kanavaa. Tuleeko sieltä salkkarit? Joo, tulee. Jaha, se on tommonen iso runkkari. Joo, toi on ihan selkeesti. On tommonen Esko. Antlionin päällikkö. Tää on ihan selkeesti salkkarit. Toi oli Esko. Boss fight. Ja suoraan mua päin. Mä arvasin, että heti kun mä kosketan tätä lattia, niin jotain tapahtuu.
tymyt on tiellä. Yes. Hyvä. Attention, Nova prospect, internal. Kombine. Antaa Antlionin mennä ensiksi. Päästäkään Antlionit. Kaksi tykkiä tossa. Jaa, tuolla kaltereiden takaa. Asemalta tulee. Vaara, heti sulla on ihan vitusti asemalla. No onneksi näitä Antlioneita spawnaa tässä ihan hyvin. Mä en häkkiä. Se voi ampua siitä läpi. Okei. Okay. Toi on toi vortek, joku vortekaan. Joo. Lähi-idea. Mulla on kyllä 10 medkittiä kannossa. Tuosta saa granaatin yli heitettyä. Niin joo, okei. Okei, mites tän saa pois sitten? Ah, ilmanvaihtokanava. Tää on tota ilmastointikanava. Kuka men... Henksi menee. Täällä on sitten toinen ongelma. Mehän tykätään tällaisesta. Kato, laittaa vaan tohon jonkun tommoseen.
Ei ai se. Ei se, mitäs tää laudan päätä? Ei sekä. Lapio pysäyttää. Lapio. Niin, ruosteinen lapio. No niin. Ui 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 ui. Älä hakkaa itse siihen. Mulla on huono helttitilanne. Olisiko parannusta? Edes vähän. Here, patch yourself up. What's up? No, Ramilla. Hei, ei oota hetki. Rami, oota vielä. Take this medkit. Singola 3 metrin päästä. Joo, tossa on miinoja edes. Meidän pitää vaan hyppiä niiden yli. Okei, mä menen tuli vasemmalle. Se oli aika onnistunut hyppy. Niin. Se oli kyllä joo. Sain videolle. Ei se mitään, onneksi. Mun pää vaan lähti irti yhdekin. Ja Henksin pää myös. Joo, hän saisin. Ainakin joku miina vähemmän. Joo. Leroy Jenkins taktiikka. Toisaalta voin mä ampua täältä pistoolilla. Pistoolilla toi voi ampua noita miinoja. Leroy Jenkins! Ei väli aika. Ei mä lakaa. Tää vähän tulee sitten tosta edestäkin. Niin joo. Okei, mä oon tähän lisäksi pitää täällä turjotella. Ei jääkä, kun mä oon vittu, kun mä oon tulessa. Saatana vittu, perkele vittu. Okei, mä menen taaksepäin, niin spavnataan kaikki, niin se pelottaa alusta. Mitä? Hetkinen, Ramilla ei mitään näitä sen niinku gearia. Ei oo. No nyt ei on. Nyt on. Takaa tulee. Ai, takaa tulee. Mulla aseita. Mek paikkaan, missä sä kuolit. Siinä sun aseet on. Mä en juokseekaan. Mikä tää peli on? Half-Life 2. Me paikkaan, missä sä kuolit, niin sun aseet on siinä. Mä sain ne takaisin sillä tavalla. Joo, mulla ei vaan nää hudia. Mulla on aseita kyllä, mutta mulla ei hudia. Joo, sama ongelma. Henksi. Hetkinen. Ai joo, en mä elos. Okei. Okay. Mulla ei näkynyt kanskaan hudia tai mitään. Okei. Okay. Pesuhuone ja turretti. Ylhäällä. Ja niitä tulee nyt ihan kunnolla. Sellainen nopea viikkaus ja takaisin on aika hyvä takti. Niin.
Niin taas tuli päälle kuin yleinen syyttäjä. Nice. No, se kelpaa hyvin. Mä kuolin johonkin. Mitä? Mitä vittu? Tami vaan räjähtyy yhtiin. Spontaani itsestään syttyminen. Spontaneous combustion. Ui juma! Mitä sä teet? Kun nyt oli kunno. Kaasuräjähdys ja palo. Joo, mä aiheutin vähän harmia. Sä ammuit niinku kaasuhellaa. Nyt grillimakkarat esiin. Kompine vasemmalla. Ouch. Rami oli mun vieressä, menin ampuu tuolla sinnolla ja sit mä oon yhdenkin räjähti. Jaa kappale. Eikä mitään kuulu. Niin. Näillä kahdella asialla on kyllä yhteys. Okay. Ja täällä on taas bossi. Saa kyllä hoidella ne kombineet ensin. Tulkaa vaan sitä ikkunasta läpi. Ikkuna oli tuolla... Tämä kombineet ainakin hoidella. Siellä huoneessa, okei. Okay. Työnjako. No niin, granaatteja vaan siihen hirttuu. Apua! Mitä se jataa tuo? Tuu tänne takaisin, mä haluan ampua sitä. En mä pääse sinne enää. Vataa verta. Ai. No niin, saatan. No niin, nyt ollaan. Missä me nyt ollaan? Turussa, ihan selkeästi, ihan selkeästi. Arvoisen jätekuilu. Ei kun tää on Turku, kun tässä on vanhat rakennukset selkeästi niinku uusi rakentamisessa. Tää vittu on se, okay. Tää on tähtien sota taas. Ei vittu, vasemmalla on reikä, vasemmalla. Reikiä on joo. Ouch. Hei! Alyx löyty. Alyx oli tää. Se juoksi oikeelle. Raiteita pitkin. Voi hyvä nääkö. Alyx on tossa. Siinä se on. Joo. Hei tyttö, oota setkin. My dad's up there somewhere, in that holding area. It's gonna take some doing to get him out. Ja nyt flippen, ei seksuaalista häirintää. Amiituuta.
Se on ehkä tottunut elämään niinku outojen tiedemiesten kanssa, mutta ei noin outojen. I'm afraid I'm flying blind here. Every now and then a Vortigaun gets captured and sends back information, but we don't have a complete picture of the place. The little we do know is all bad. Get ready. Olen huonossa kunnossa. Jep, granaatti kyllä. Haus. Jep, granaatti hissiin. Joo, mä päätin lähteä siinä vaiheessa. Keskellä varakaa. Ei oo enää. Missä me ollaan? There. He's on the way. Let's go meet him. Ai niin joo, tää on muuten mielenkiintoinen paikka. Follow me. Mielenkiintoinen tarkoittaa jotain muuta kuin mitä se oikeesti tarkoittaa. Granaatteja tulee. Siis niin ammuttavia granaatteja. Sekä konepistoolin että alien rynnäkkökivääriin. Mielenkiintoinen paikka. Nikola, katos ulos ja sano, että mitä mieltä oot paikasta. Joo, tää on tota... Mielenkiintoinen. Hei, nyt tyttö, mä en pysty liikkumaan mihin. Tulee menee joku tyyli joku... Ootas. Ainakin Dishonored tulee mieleen tästä. Joo. Vähän jo samaa tyyliä. We're not leaving you. I think I can recalibrate the Combine portal to get us out of here. Mistä ei annamassa? I talked to Dr. Kleiner. Eiku niin se, eikö se vangittu jossain vaiheessa? Juu. Joo, tää on vangittu. If he's managed to repair it, we'll end up there. If he hasn't, well... We couldn't be any worse off. It's not worth the risk. I can't lose you. Get out of my way. We're not leaving here without you. That's final. We can't leave you. Kannattaa vaan valmistautua kuule siihen. For now? Eihän tää mä olis tässä vieressä, niin tota, et sä ihan täysin miettää ole kyllä. Saying goodbye, Dad. We'll meet you there. I know you will. I'll see you there, baby. Siinä on Nikolalle elämän nainen tässä. Joo. Let's get out of here. All right. Over here. I'm gonna head back to the security station and try to patch into your suit radio. Wait till you hear from me. No miten se juoksuttaa meitä?
No niin. Mitä ihmettä? Mun tiellä on! Oota. No niin. Kui? Sillä hiiliä. Ihan pikkasen. Ei oo yhtään. Lakitettiin ja vaihdettiin järjestystä. Tää on varmaan miina, miina ihan suoraan tossa, ihan suoraan tossa. Okay. Nyt pitää jotenkin tänne oikealle. Tällä. Se oli hieno räjähdys. Sun vuoro. Kiitos Henri. Kiitos tämän no, uuden itseasiassa. Kyllä. Täällä on muuten luuttu. Aa, sinne. Eiku. Vaan pitää kiertää. Joo, se on varmaan täkki. Kombineja tulee. No niinpä tietysti. Täällä on granaatteja. Ui, mä lakaan ihan vitusti. Meni ihan hyvin. Kyllä tätä teki hyvää jälkeen.